Hei, jöpis, kiva, että pääsit kyytiin. Kiitos. Mahtavaa. Sä olit Temptation Islandissa. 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 Niin. Joo, Temptation Islandissa. Joo, niin. Olin kyllä siellä. Mimmonen kokemus se oli? Semmoinen ihan kiva sillä toisaalta. Erilainen. Ei se siis, se mitä näkyy telkkarissa, niin se on ihan erilaista, mitä se oikeasti on. Mä näin, että sulla oli Instassa sieltä Temptationista semmoinen kuva, missä oli hieman tämmöistä seksuaalista aktiviteettia, kenties sumennettu jotain pientä tämmöistä suullista toimintaa. Se ei se nyt siihen asti mennyt kumminkaan. Minkälaisia juttuja te juttelette kavereiden kanssa, kun te puhutte seksistä? Puhutteko te esimerkiksi siitä, että mitä on tehnyt jonkun kanssa tai jotain, että mikä on, että haluaisi kokeilla tai... No oikeastaan me pojat aika paljon kertoo, että mitä on tehnyt ja kenen kanssa. Heillä on semmoinen pisteportti. Mikä? Tai, no mun ikäisillä monilla tai vielä nuoremmilla, että me ollaan niin vanhoja tähän, mutta on sillä ainakin jätkillä, että mitä enemmän muija on ollut, siitä parempi saavutus se on. Ja... Saatko siitä pisteitä? No jossain vaiheessa oli semmoinen pisteportti, että sai sitten pisteitä. Mistä saa eniten pisteitä? Mitä pitää niin kuin, tapahtua, että saa tosi paljon pisteitä? Mä en muista, miten se oli, mutta olisiko ollut jossain kaverin sängyssä ja ilman kumia tai jotain tämmöistä. Okei. Okay. Millainen toi teidän koulussa on ollut seksuaalikasvatus? Oikeastaan siis se oli semmoinen yhden tai kahden oppitunnin mittainen. Joo. Et siellä opettaja kertoo, että seksi on tämmöistä ja näin voi tapahtua ja sitten nainen tulee raskaaksi, jos ei ole kortsua. Sitten sen jälkeen meillä oli semmoiset puiset, niin kuin, vähän näytti diltot, mutta semmoiset munat kumminkin puiset ja sitten opetettiin laittaa kortsuja niille. Okei. Okay. Sitten saatiin jokainen kortsu ja se oli sitten siinä se meidän. Oliko se sun mielestä riittävä hyvä seksuaalikasvatus vai olisit sä itse toivonut jotain enemmän sisältöä? No kyllä niin kuin ehkä saisi olla niin kuin enemmän just koulussa silleen, niin kuin nuorille. Ja sitten varsinkin ehkä silleen, että se ei ole se 80-vuotias opettaja, joka siellä kertoo, että minkälaista on seksi sen nuoruudessa. Vaan sitten siellä olisi niin kuin oikeasti joku semmoinen vähän... No vaikka sä voisit koulun kertoa, niin... Joo. Oletko itse sitä mieltä, että esimerkiksi pitäisi puhua siitä, että miten niinku seksistä voi nauttia tai miten sitä nautintoa voi hyödyntää omassa kehossa? No mun mielestä siitä pitäisi puhua niinku molempien suuntiin vaaroista ja sitten niinku hyödyistä, miten sanotaan. Niin, joo. Sille, että niinku molempaa ehkä enemmän. Miten sitten, niinku jos ajatellaan, että toi mitä äsken kuvailit, niin se oli aika tämmöistä yhdyntäkeskeistä seksuaaliopetusta. Mm. Ja sitten jos mietitään, niin kaikille ei välttämättä yhdyntä esimerkiksi on mahdollinen, niin koet sä, että esimerkiksi olisi tarvinnut puhua myös muista vaihtoehdoista, mitä siellä voi tehdä? Kyllä mun mielestä se olisi ihan niin kuin hyvä, että puhuttaisiin niin kuin niin kaikesta. Oliko teillä koulussa ketään sellaista, ketä sä voisit ajatella, että olisi esimerkiksi ollut liikuntarajoitteinen tai jotain, että ei olisi välttämättä pystynyt siihen seksuaaliseen elämään, mitä se kasvatus niin kuin tavallaan siellä koulussa oli? Että oliko siellä sellaisia kohderyhmiä, mitkä jäi sen kasvatuksen ulkopuolelle niin sanotusti? No ei ainakaan meidän luokalla tai siinä ryhmässä, mutta kyllä siis niin kuin koulussa on yleisesti nähnyt sellaisia, että tietää, että ei niin kuin kykene, tai en ole ainakaan varma, mutta ei varmaan niin kykene. Niin. Ja sitten ehkä olisi hyvä, just kun on niin kuin homoja ja lesboja, niin sitten niillekin niitä vaihtoehtoja ehkä käydä läpi, koska se on oikeasti mies ja nainen ja se on se, mitä koulusta puhutaan tai niin enemmän. Aika usein, jos se seksuaalikasvatuksen pitäjä olisi jo niin kuin koulun henkilökunnan ulkopuolelta, niin se mahdollistaisi niille nuorille enemmän sen niin kuin oikein rehellisen kommunikaation ja mahdollisuuden kysyä niistä niin asioista, jotka mietityttää. Sitten jos miettii, että sä joudut jonkun koulun opettajan kanssa puhumaan, niin siinä kyllä miettii, että toi nyt opettaa muitakin aineita. Niin. Ja ton kanssa ollaan vielä myöhemminkin täällä ja koululla tekemässä. Joka päivä. Niin, kyllä. Niin ei siinä nyt ainakaan semmosia niinku haastavia kysymyksiä viitti lähtee esittää. No ei. Ja sitten jotenkin ehkä se niin kuin nautintomaailma, että jos seksiä kuvataan siellä tietyn tyyppisenä, niin se nautinto supistuu siihen, että miehillä esimerkiksi sanotaan vaan, että se on se siemensyöksy ja se on siinä. Ja sitten ei oikeastaan puhuta orgasmista juurikaan mitään. Ei, siis että mitä se voi olla. No, mutta sitten se on sitä, että puhutaan, että mitä tapahtuu sen siemensyöksyn jälkeen ja sitten niin tullaan raskaaksi. Että se on just semmoinen... Mutta toki on aika jännä juttu, että sitten tullaan raskaaksi. No niin. Eli sitten kun kaikilla on perusolettamus, että no niin, että sitten tullaan raskaaksi. Ja sitten mitä tapahtuu sitten, jos se ei olekaan mahdollista ja tajuaa sen vanhempana, että se ei ole mahdollista, niin eikö se ole aika traumatisoivaa? No on varmaan, mutta kyllähän siitäkin sitten jonkin verran puhutaan, mutta se mitä nyt jää päällimmäisenä varmaan kaikilla mieleen. Niin, ensin on seksiä ja sitten sä oot raskaana. Niin, ja sitten niin voit käyttää jotain ehkäisyä ja niin kortsu on ainut niin kuin hyvä ehkäisy ja niin mitä niin kuin on koulussa opettu. Niin. Niin. Kyllä.
Ja sitten tietysti niistä vaaroista, mitä siitä voi tarttua. Mutta sitten jos kuitenkin mietitään tänä päivänä, niin aika monen niin kun, tartunnan pystyy hoitamaan lääkityksellä pois. Mm. Mun mielestä myös olisi tosi tärkeää, että puhuttaisiin siitä, että hei, että jos on jotain, niin mene lääkäriin, niin se hoituu pois. Että ei niinku tavallaan tehdä siitä semmoista kauheata tabuuta, niin. Että hei, hyi kauheata, jos sulla on joku seksitauti, no niin nyt pitää hävetä hirveästi. Että yksi semmoinen mun tuttu sanoi aika hyvin, se sanoi, että no joo, että jos sulla on joku seksitulehdus, niin sehän on sama kuin poskiontelon tulehdus, mutta se on vaan pillussa, että mene lääkäriin ja hoida se pois. Ja se oli ihan hyvä niin kuin, semmoinen läppä oikeastaan herätyksenä, että miksi turhaan ihmiset häpeä niin paljon, että tärkeämpää on mennä lääkäriin ja hoidattaa se. No siis tähän vaan liittyen niin mun kaverilla on semmoinen sanantainen sana aina, että jos se ei ala hoola, niin se ei ole vakavaa. Niin. Niin kuin, okay. Ja siis tänä päivänä sitäkin pystyy kuitenkin hoitaa jo niin hyvin, että ei sekään oikeastaan sitä elämää sitten niin hirvittävästi enää rajoita mitä ennen. Mikä on tärkeä elementti hyvässä seksissä? No, mun mielestä se on sillä tavalla, että mä en ehkä tykkää semmoisista yhden illan jutuista. Se on musta ehkä tärkein on just se, että se on semmoinen ihminen, kenestä oikeasti välität. Onko se tärkeää, että sä voit luottaa siihen kumppaniin? On. Onko sun helpompi niin kun antautua siihen seksuaaliseen nautintoon silloin, kun sä tiedät, että se sun kumppani on turvallinen ja välittää siitä, että sulla on hyvä olla? Joo, on just sillä tavalla, että pystyy luottaa siihen ja että pystyy sitten sanoakin, että vaikka et ei tai joo tai niin kuin. Koetko sä sen niinku kiusallisena, että vielä sit tavallaan ajatellaan, että sut voi ostaa rahalla, että sanoo, että okei, että mä annan 100 euroa, jos laitat pikkuhousut? Joo, siis se, mä en oikein tykkää siitä ajatuksesta, että ihmiset niinku just suoraan laittaa, että maksa jo tuon ja tuon verran, että lähetä tuon ja laita kuva varpaista ja jotain tämmöistä, mieluiten sukkahousut jalassa. Niin. Periaatteessa niin kuin tavallaan siinä joku toinen odottaa, että sä täytät niiden fantasian ja että sä haluat tehdä sen vaan sen takia, että niillä on niin kuin ehkä mahdollisuus maksaa siitä jotain. Niin. Se on oikeastaan, mä en tykkää siitä. Eli kaikille nyt terveisenä, että ei niitä, niin, ei niitä viestejä. Että ehkä aloitetaan silleen vähän pehmeämmällä niin, tavalla. Niin, vähän pehmeämmällä tavalla. Että niin. Tai sitten jos laittaa jatkossa jollekin muulle, niin ne ehkä semmosia suoraan, että. Niin periaatteessa tähän voi kommentoida alle videoon, että jos itsellä on jotain kokemuksia, että miten joku toinen on lähestynyt ja mikä olisi miellyttävämpi tapa lähestyä. Ja onko näitä niinku tämmöisiä rahapyyntöjä tai ehdotuksia tullut muillekin. Että mikä on korkein tarjous, mitä teidän pikkuhousuista on tarjottu? Niin. Yes.